paikkaa, tai sanotaan näin, että maailman paskin paikkaa, mitä mä tiedän, on se ylilauta, on maailman paskin paikka. Se on netin syöpä. Älkää ikinä hairahtuko sinne. Se on semmonen, niin kuin mä sanon, se on samanlainen, se on sellainen paikka. Kommenttia. Siitä se lähtee. Ensin luetaan kommenttia. Luetaan. Sitten yhtäkkiä, kun on luettu kommenttia, niin tehdään tunnukset. Sitten kun on tunnus, niin sitten mennään kirjoittelee. Ja siitä se lähtee. Ja sitten siellä ollaan koukussa ja sitten sieltä ei ole paluuta sen jälkeen enää. Aki Selkäsaro sanoi, kun antaa pikkusormen, niin se vie koko käden. Sinne kun annat sen, niin kuin sanottuna pikkusormen, niin se vie koko itses. Se vie koko sinut sinne ja sä et sitä pois, sieltä ei paluuta ole. Arvatkaa, kuka tämän viikkopalkinnon saa. Tämän viikkopalkinnon saa Yli-Lauran Jonnet. Tämän viikkojonne-palkinnon saa Yli-Lauran Jonnet. Onneksi olkoon Jonnet. Saitte juuri viikkopalkinnon. Näin se vaan menee. Jonnet sai palkinnon tosta noin vaan. Olette ahkerasti siellä kommentoineet, niin saatte viikko Jonne-palkinnon. Että näin. Ei siinä sen ihmeempää. Niin, ja sitten mun pitäisi tossa vielä laittaa, että kyllä olisi kirveelle töitä. Aika pirusti olisi kirveelle töitä. Sinne Yli-Lauran suuntaan. Sinne olisi kirveellä töitä niin saatanasti. Sinne Yli-Lauran suuntaan olisi kirveellä töitä. Kylläpä se on yhteiskunnan syöpä tai tämmönen yhteiskunnan mikä onkaan tämmönen, että ei niillä, jotka on Yli-Laurassa, niin ei niillä ole tulevaisuutta. Ja sit jos sieltä tulee niin kuin meidän tulevaisuus, niin aika heikolta näyttää. Ne, jotka on Yli-Laurassa, niin aika heikolta näyttää tulevaisuus niillä. Tosi heikko. Ei voida jäädä niiden varaan, tai ei tää Suomi pärjää, jos me jäädään niiden varaan. Että sieltä tulee, Suomen tulevaisuus tulee Yli-Laurasta, niin se on heikko tapaus, se on niin heikko. Kyllä Suomi kaatuu aika nopeasti ja tää yhteiskunta kaatuu. Jos niin kuin Suomi kaatuu, jos me yritetään sen pohjautua sieltä tulee, niin on se kyllä semmoinen paikka, että kyllä kirveellä olisi töitä aika lailla kirveellä olisi sinne Yli-Lauran suuntaan. Olisi niin töitä, että te ette tiedäkään kuinka olisi kirveellä duunia vähän käydä kirveen kanssa sinne Yli-Lauran suuntaan. Mutta ei siitä sen enempää. Miettikää itse rauhassa. On se semmoinen paikka, että ei mitään rajaa. Jatkuvasti ne puhuu niin paskaa kuin olla ja osaa. Ihan täyttää paskaa. Niin paskaa kuin olla ja osaa on siellä. Siellä on sitä paskaa. Älkää menkö lukee sitä, älkää ihmiset lukeko sitä. Yrittäkää saada se, että se vaan kaatuu. Ja sen serverit menis niin nurin, että se kaatuisi koko paikka. Kyllä se pitää saada kaatuun, aika nopeasti pitää saada. On se vaan semmoinen paikka, että sen takia mä en itse käy siellä. Jos mä siellä käysin, jos mä menisin, niin mä menisin kirveen kanssa. Kyllä se semmoinen paikka on, mutta ei siitä sen enempää. Olis kirveellä töitä tonne Yli-Lauran suuntaan. Yli-Lauta on mennyt liian pitkälle, että nyt lopettakaa hyvän sään aikana, ettei tarvitse tehdä kunnolla ilmoitusta poliisille. Niin jos ei hyvällä auta, niin sitten myös pahalla. Eli kirvettä olisi Yli-Lauran suuntaan, ihan saatanasti olisi kirveellä duunia Yli-Lauran suuntaan, mutta ei sitä sen enempää. Ne on mennyt liian pitkälle. Niin, sitä mun piti sanoa just, että kun pikkulinnut on laulunut, että siellä on jotkut kuvannut meikäläistä Yli-Lauran porukkaa. Siellä oli Yli-Lauran Jonne ja taas ollut liikenteessä ja Yli-Laurassa on meikäläiseltä joku, onko kuvia tai videoita siellä. Kun on vähän stalkattu, että siellä se menee, mutta ei uskalleta tulla jutteleen, vaan ollaan stalkattu ja kuvattu tai otettu valokuvia Yli-Lautaan. On se kyllä jännä, että ne Yli-Lauran nyymit ei uskalla tulla jutteleen. On se kyllä jännä. Stalkataan, taitaa pärähtää se ihmispelko päälle sitten niin saatanasti, kun pitää stalkata sinne Yli-Lautaan sitten videoita tai kuvia. Ei se meikäläistä haittaa, mutta on se vaan jännä, että sitten pikkulinnut laulaa siitä, että
Sut on nähty siellä, kun sut on kuvattu sinne ja sut on kuvattu sinne. Näin se vaan menee. Näin ne vaan stalkkailee vaan. Ole varovainen, ettei sinua stalkata ylilautaan. Kannattaa olla varovaisia. Ne saattaa olla missä tahansa, kun sä ulos lähdet liikkumaan ulos. Käveleen, pyöräilee mihin tahansa. Kannattaa olla varovaisia ja olla tarkkana kuin porkkana siellä liikenteessä. Ettei ne ylilaudan nyymit pääse stalkkaamaan sua sinne ylilautaan. Sitten kuulet jostain ja Pikkolinnut laulaa jostain, että olet käynyt liikkumassa, niin sitten saat siellä ylilaudalla. Ylilaudalla on videoita tai kuvia sitten. Kannattaa olla tarkkana. Ne on niin salamyhkäisiä ne ylilaudan nyymit siellä, että niistä ei ota pirukas selvää, että koska ne pääsee iskemään jälleen. Ne iskee jälleen. Näin. Mä en tiennyt yhtään mitään, niin kuin Pikkolinnut lauloi vähän, että oltiin kuvattu tai video tai valokuvia oli otettu. Niin yhtään en tiennyt ennen kuin Pikkolinnut lauloi. Mulla ei ollut mitään hajua. Mä en nähnyt, ei tullut mitään, kun otettiin fanien kanssa yhteiskuvaa tai tällaista. Niin sitten joku oli stalkannut sieltä. Mutta ei siitä mitään. Ne stalkkaa ja sille ei voi mitään. Ne tekee sen, mitä ne tekee. Jos ne saa siitä jonkun hienon tyydytyksen, niin antaa mennä vaan. Ei saa meikäläiseltä pois. Ne levittää ihan paskaa tietoa ylilauta meina. Älkää uskoko mitä ylilauta puhuu. Älkää uskoko sitä ylilautaa yhtään. Se levittää väärää propagandaa. Se puhuu paskaa, se levittää paskaa. Älkää uskoko mitä ylilauta puhuu. Se ei mikään totta, ne on keksittyä tarinoita. Se on ihan keksittyä. Voin sanoa, että sääliksi käy ylilaudan jonneja, että kyllä sääliksi käy. Sääliksi käy, kun ei saa sitä huomioon oikein mistään, että kun ei vanhemmat kerkiä huolehtii lapsistaan, niin se tulee tommosia, mitä ylilaudan jonnet on, että mä en sille vaan ei voi mitään, kun on se uhlaikäkin just pahimmillaan.